Sukulaisista puhutaan. Tuhma tapa. Siinä on. Ja näin, tästä näin. Kuka tuli tähän? No niin, sinä taas, saatanaan juoppo. En myynyt se. No viisas ihminen. Että siihen on. Joissakin asioissa ja joissakin on taas jotain semmoista. Pekka Pas. Maanantaina mamma meni mansikoita ostamaan. Se päivä oli iloinen. Vaan nyt se on jo surullinen. Raavi, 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 raavi. Niin mitä raavi? Näin. Pekka Pas. Aha. Ei ole vesimusta. Seksi viikko. Älä laula humalaisella ääni. Niin mitä ohtajaa? Siin on saatana tää. Seuraavaksi eni tanssimaan. Ei lähe. Vesi muusta. Mikä? Seurakunta tervehys. Jossa on Hannu Haikonen Pas. Tuossa on Hannu Haikonen Pas. Johonkin nyt toinen henkilö Pas. Laura Hienonen Pas, onko? Missä on? Missä on Laura Hienonen Pas? Onko? Taitaa olla etusivulla Pas. Oiko se näytä? Sinä ja sun Laura Hienonen. Onko se uskain? Tossa Pas. Hyi vittu mikä Pas. Ja kuka tossa? Onko to paha ihminen? No niin. Sano yhdenkin aikaa. Nuo. No niin, no niin. Eikä ole. Pannaan taas tuulemaan hauskaa. Ota perkele menköön sinne niin. Onko se kisapuston jäähallin kaava? On. Ruma kuin mikä. Tuut se ketterää taakse. Joku seksi täällä. Perkele. Ei se nyt se sana ainakaan oo. Kun lehet meinaa lähteä käsistä. Ei se nyt se sana ainakaan. Se on perkele, kun minä niin sanon. Se ei ole mikään Nämä asiat ovat täyttä totta. Mikä? Nämä asiat, mitä minä noidun. Ei ole. Onpas, minä puhun aina hyvää. Minä puhun aina hyvällä mielellä asia. Jos minun noiduttaa, niin minä silloin noidun.
Niin. Että sen tiedät, äiti. Oot se Elisabeth, oot sie, kuolit sie. Saatko usko niin? On kuollut. Tuistitko meidän? Et turistanut. Onks se Juha Nalli? Niin. Oh. Näin. Niin. Hän hakkataa tänne päin. Rumanaama, hyi. Enkä ole. Siinä on minun vaimo. Joka on kupsat. Joo, tässä on Urho Kalevi Kekkonen. Urho Kalevi Kekkonen. Minä olen kenttä tuolla kouluaikana nähnyt sekin kuusi, koska ei Lappeenrannassa. Pas! Minkä päivä pitää on? Perjantai. Saipa. Anna kommentti. Saipa jaha. Hyi. Aha. Väänsitkö si? Ville Tavio. Niin missä se saatanan päivän lehti on? Tämän päivän lehti, kiitos. Kohta se on. Rouvaseni. Se on täällä, pääs. Et mie en kato, et tarvii... Ette tarvii sammuttaa ottaa erikseen. Onko siinä saippajaaha tossa? Saippajaaha! No hyi hemmetti. Eikö se tunne sitä henkilöä? Koiriaa. Onko? Siinä on. Onko se seppäjaaha? Pospisilpas. Mm. Ja kuvettas, mikä se mitä sukee teksti. Eiks me oo oikeessa? Niin, et oot se nyt kolme... Se on työpaikka isäpuisto ja pisteetas. Näinhän se on. Ruokaa paas. Pannaanpas tää lehti tänne takaisin. Ai saatana. Että tämmönen lehtikatsos oli tällä kertaa.